Ei ollut häävitalvi se. Joo. Lumimyrskyissäkään ollut lunta. Virkahiihtokin perutti. Vaan tätä vettäkin tuli. Jep. Jumalauta, et arvaa kuka sieltä taas tulee. Taas tää jätkä. Tähän silloin mielessä. Vitummoinen kassi. Niin no se on kyllä kesä nyt. Ja muuten hiekkamyrsky. Ruvetaan treenaamaan. Ei siinä. Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Huomio!